often. Huomenta. Tänään on 1. helmikuuta. Kello 7 aamulla. Koira on käynyt ulkona ja syönyt. Tänään minä avaan minun kanavan. Minä kokeilen minun ensimmäisen maideen. Että tästä minun The Big Lanseerauspäivää. Tervetuloa mukaan seuraamaan meikäläisen päivää. Minulla on nyt 3 videota, millä minä aloitan. Tuolla etusivulla. Ja sieltä löytyy minun koko musiikkivideoalbumi. Sitten tuossa on mitä tuli tehtyä live, mikä on, missä on kaikki minun biisit, mitä minä olen urani aikana tehnyt. Sitten tässä on minun kaikki musiikkivideot, mitä minä olen urani aikana tehnyt. Tämä on herran aika, minulla on 60 tilaajaa jo tässä vaiheessa. 60 ihmiselle aamupalapöytää tulee ilmoitus. Anna Pakarinen latasi uuden videon. Minä panen julkinen. Et pitää tallentaa muutokset. Tallenna muutokset. Onko se nyt siellä? Mistä minä tiedän, onko se siellä vai eikö se ole? No niin, kyllä se pitäisi olla, että se näyttäisi noin. No niin, nyt ne on siellä. 6 minuuttia meni tähän häkkiin säätämiseen. Ei vitsi, tämä on hirveätä säätää. HannaPakarinen.fi-sivustot on semmoinen traktori, että sä tiedät, pitää olla käynyt saatana kaikki mahdolliset helvetin koulut, että pääsee yleensäkään toimimaan. Noin. Minä on nyt tässä kohta se 3 varttia taistelua. Nyt minä ihan sumeista paitsi. Meidän onkin niin pahan näköinen tähän aikaan aamusta. Minä olisi kerännyt mitään meikkejä, eikä tekee mitään. Miksi minä halusin tähän aikaan aamusta avata koko sivusto? Missä on minun rasvat? Missä on minun rasvat? Vaikka tämä onkin jännittävä päivä, kun minä julkaisen tuon, mutta tämä ei ole ehkä jännittävää kuvattavaa sen takia, koska tänään mulla ei ole oikeastaan mitään muuta kuin tällaista asiahoitopäivää. Yksi mikä on hauska homma, että on huomannut, että tänä päivänä meikkityyli on paljon sellaiset lähinnä huulipunat. Ja tällaiset, ne on tosi paljon sitä, mitä se oli siinä ysärillä. Eli tavallaan tänä päivänä muotiin se, mitä meille oli silloin. No mitäs mä olisin ollut? Me pääsin ripille 96. Noho! Noni. Siinä mä teet ääntä, niin Siiri rupes just syömään. Josko miekin sitten tekisin vähän lihapullia. Tai siis kananjauhelihasta pullia. Kun me tosiaan nyt ekakertalainen tässä My Day-hommassa ja ihan silleen niinku tube-neitsyys meni tänään. Tässä esimerkiksi puuttuu, että minä äskettäin tein ne pullat ja laitoin ne uuniin. Niin nyt ne pullat on tässä, että minä en esimerkiksi ottanut sitä kuvaa, kun ne tuli sieltä uunista. Ei, kyllä te varmaan ymmärrätte, että ne on tullut sieltä uunista. En tiedä, onko teillä koskaan ollut silleen, että rupeatte seuraamaan jotain sarjaa. No, minä olen tuossa pitkään suunnitellut sitä, kun minulla joskus aikoinaan on jäänyt katsomatta Gilmoren tytöt. No nyt kun se tuli sitten Netflixiin, niin minä ajattelin, että jos minä nyt vähän rupesin nyt tässä kattelemaan. Niin perkele, se imaisi minut ihan täysin mukaansa. Minä en ole mitään muuta kattonutkaan tässä. Mutta nyt minä just katsoin, että kello on sen verran, että meidän pitää lähteä Sirpa-Liinikaan käymään pihaan. Minä en varmaan ota tätä kameraa nyt sinne mukaan. Jos minulla on kamera toisessa kädessä ja koira toisessa kädessä ja minä yritän kuvata, niin minä olen perkele kanttuveisiin. Lähdetäänkö käymään pihalla? Lähdetään käymään ulkona.
Siis miehän on rakastanut tieteenkuvalehteä aina. Mie luin sitä teininä tosi paljon. Mie muistan esimerkiksi semmosen, kun puhuttiin siellä, että tulevaisuudessa on nanotekniikkaa. Kaikilla on älypuhelimet, että se tietokone kulkee kädessä ja onhan se ihan käsittävät. Kyllä. Kyllä. Tää on niin. Jee. Sitten mie aina pelkään, kun näitä avaa näitä sivuja, että missä vaan siinä tulee se iso käärmeen kuva. Samalla sivulla sen kanssa. Miks tässä on aina käärme? Tää oli nyt vähän tylsä päivä. Minullahan tää oli tosi mielenkiintoinen päivä. Kello on nyt 9:50. Minä päätin, että en mä tee tästä vaan yhtä my daytä, koska minä olen aikuinen, niin minä voin tehdä ihan mitä vaan. Niin tästä tuli ainakin my two days. Tää on oikeesti aamulla 7:30 ottamassa verikokeita. Heti kun se paikka aukeaa, niin eikä ottamassa ne, koska minä olen sitä mieltä, että kaikilla pitää olla mahdollisuus aamupalaan. Mutta tämä päivä ei ollut vielä tässä. Tai siis tämä päivä oli meillä tässä, mutta tämä video ei ollut vielä tässä. Jatketaan huomenna aamuna. Meitä. Kello on vähän vajaa 7. Ja mie en saa syödä mitään. Se siirry ihan kohta takaisin. Tää kävi viimeksi sama juttu, sen takia mä ajattelin, että meidän suottakin kiirettä ja kiirehän tuli. Mutta mulla on aika 7:30 ja toi paikka aukeaa 7:30. Ja se voi olla taas 5 minuuttia täällä. No mut se haittaa. Päätin, että me lähdään käymään tuossa kaupassa kerran täällä ollaan. Tuossa on Alepa auki. No ei siellä Alepas ollut sitä, mitä me tarvitsimme. Heti. Hiljasta on. Terve. Paljon onnea vaan, Terhi sisko, paljon onnea vaan. Okei, mie kuvasin tän tohon kameralle, kun mie soitin sulle. No hei, kiitos paljon. No millä se nyt tuntuu olla 37-vuotia? 47. Vilkuta. Tukka hyvin. Oho, näyttää tosi hyvältä. No niin. Nyt on miu aika lähteä taas käymään kylillä. Jossain opetettiin silloin, kun koiran otti. Että semmoinen, että opeta sille ajoissa, että semmoinen niinku tuttu sana, että sä meet johonkin. Että ihmiset sanoo, että menee töihin tai mihin tahansa, että menee. Minulla ei ole kuitenkaan semmoista vakituista työtä, mihin me menisin. No itse asiassa siis tosiasiassa minä aikoinaan sanoin sille, että menen tupakalla silloin, kun minä röökasin. Niin sitten se tietää sen, että minä olen jossain niinku hetken poissa ja tuun takaisin. No, mutta sitten... Kun me lopetin tupakan polton, niin me en pystynyt itselleni edes ääneen sanomaan. Niin me rupesin sanomaan silleen, että me menen käymään kaupassa. Sit sä tiedät, että me menen käymään kaupassa, niin sit sä voit käydä nukkumaan. Niin nyt me lähden käymään siis kaupungilla minun kasvo kautta vartalo kautta mielenhoitajan luona, kenen me on käynyt 13 vuotta. Naama räjähti ihan hirveeseen kuntoon. Varmaan stressiä kaiken meikkaamisen ja kaiken muun takia, niin sitten me löysin hänet ja... Siitä asti myös siellä käynytkin.
Sen jälkeen naama ei ole räjähtänyt. Paitsi ehkä joskus stressistä, mutta sen takia se ihminen se Minna siellä on, että Minna hoitaa myöt kuntoon. Tämä on siis semmoinen, mikä edistää tuota lymppakiertoa kropassa. Mä kutsun sitä siis koko vartalon saunabeltiksi. Tunti tuossa pötkötellään ja hikoillaan ja tosi paljon ja olo sen jälkeen aika mukava. Suosittelen. Ai että. Itse asiassa tässä pääsi käymään niin, että mua havahduttiin siihen, että miehän on putsannut myy kasvoja myöskään pitkää aikaa. Ja nyt oli mennyt vähän tosta huonoa kuntoa, iho. Ja siis mä oon menossa ensi viikolla tonne telkkariin. Ja siis bumtsi pumii vieraaksi. Pitää mun naama olla sen näköinen, että siihen kehtaa meikki laittaa. Mihin sanoisin, että mikä on kaupassa? Siis mie tarviin ensiksi syötävää. Sii söit jo. Sitten me lähdetään siukaan pihalle. Mie siis juurikaan käy Stokkalla. Herkussa tarkoitan ruokaostuksia. Kyllä mie Stokkalla käy, mutta en käy herkussa. Täällä meidän taloudessa syödään mantelivoita, mitä ei läheskään tunnu niinku löytyvän näistä niinku oikeastaan lähikaupoista mistään. Jota mietin, että sieltä ainakin löytyy. Sieltä löytyy. Vähän pieni purkkeja vaan, mutta löytyy. Mie nyt syön näin. Nyt ei ole kyllä hirveen terveellinen tää meikäläisen lounas. Mun on pakko olla nopeammin kiskon nää lounas. Kello on 4:30. Nonni. Ehkä mie tätän kuitenkin tää kahteen päivään tosiaan, kun mie havahduin siihen, että mie täytyy Herran Jumala oikeesti editoida tää video vielä. Mut kiva tää on, ja meillä on ihana semmonen olo, kun mie sen löytänyt jo. No mie onkin löytänyt ihan jonkun uuden jutun. Otetaanpa vielä nopeasti. Niin, täällä kysyttiin, että onko YouTube vain nuorille? Miten aikuistubettaja eroaa ei niin aikuistubettajasta vai eroaako? Mut se ero tuo aikuistubettajalla ei niin aikuistubettajalla, eli nuorisoteinitubettajalla, lapsitubettajalla. Se on tietenkin luonnollisesti se sisältö. Et sitä nyt niinku väistämättä vaan se on toisenlaista se maailma. Ja kyllä mie niinku yritän siihen näissä mun videoissa niin jollain tavalla. Ei siis välttämättä tää. Nyt pitää ymmärtää, että tää mun ensimmäinen maide ja mun kanava on ollut 2 päivää. Mut mie pyrin siihen, että näissä tosissaan näissä mun tulevissa videoissa niin on semmoista sisältöä, mikä kiinnostaisi aikuista väkeä. Ja nyt ei ole todellakaan sitä K18 sisältöä, mistä niinku tuolla sanotaan, että aikuista pettää kuulostaa pornokanavalta. Mut siitähän ei tässä ole. Todellakaan ihmiset kysyy. Mutta kiitos, kun katsoit videon, jos jaksoit tänne asti. Nähdään ensi videossa. Ja jos et ole vielä tykännyt, tykkää siitä kanavasta, se palero tulee suunnilleen tuohon kohdalle. Johonkin tuohon minä olen tykännyt sen laittaa. Siitä kun painat, niin sinä saat saman tien tiedon sitten, kun näitä videoita tulee uusia. Huomenna nähdään sitten. Moi moi. Hei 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 hei.